Olen Lehtisen Toni Sastamalasta Lojerilta ja toimin täällä laserleikkaajana. Eli laseroperaattori on työnimikkeenä ja pitää sisällään tasolaserin käyttöä. Eli teräslevystä leikataan osia. Tarvitaan tarkkuutta, päättelykykyä, että koneessa on kaikki parametrit ja säädöt niin kuin pitää, että levy tulee mahdollisimman hyvin käytettyä, ei tule hukkaa paljon, hyödynnetään mahdollisimman hyvin se raaka-aine ja päästään parhaaseen mahdolliseen leikkuun jälkeen. Lojerilla valmistetaan terveydenhoitoalan tuotteita, eli esimerkiksi leikkauspöytiä, hoitosänkyjä, hierontapöytiä, kenttäleikkauspöytiä. Kyllä näillä tuotteilla esimerkiksi, jos otetaan palveluasuminen, niin tuotetta pyritään koko ajan parantamaan niin, että asiakkaalla on mahdollisimman hyvä siinä olla ja helpotetaan sitä. Ja taas henkilökunnalla helpompi käyttää tuotetta ja pystyy käyttämään sitä paremmin ja tarjoamaan parempaa palvelua. Itellä oli ainakin alkuun ennen tänne tulemista se käsitys, että metallialalla niin likaset haalarit päälle ja rälläkkä käteen, että se on osoittautunut aika lailla vääräksi, että nykyään melko siistejä sisähommia.